Hei, tervetuloa Peltsi. Kiitos. Tervetuloa ihmiset. Ja tää atmosfääri on sen takia, että mä oon käynyt akateemisen kirjakaupan aulassa ja mä aina niinku kiehto se, että siellä ihmiset istuu, haastatteltavat ja haastattelijat, ja mä ajattelin, että tehdään se tänne kanssa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Peltsin Lappi, se on semmonen niinku jo käsite. Ja sä oot 2 jaksoa sitä tehnyt, tai 2 tuotantokautta. Joo, 10 jaksoa yhteensä. Joo, ja nyt on huhut kertoo, että seuraava, tai yksi vielä olisi tulossa, eli 3. Joo, saatiin siis 3 jaksoon rahaa, että tämmönen 2,5 tuotantokausi, tämmönen vähän yli puolikas tuotantokausi. Okei. Okay. Joo, ja tehdään talvella, ensi talvena, Länsi-Lapista. Me tehtiin ensimmäinen tuotantokausi 5 jaksoa, sillä tavalla, että kierreltiin Lappia vähän ympäriinsä, ja sitten kakkostuotantokausi niin, että syvennyttiin Itä-Lappiin, ja nyt on oikeastaan näin dramaturgisestikin ajateltuna, niin huutaa tätä 3. tuotantokautta, ja aika monta palaveria ja erinäköistä pyyntöä sain käyttää ja pistää omaa persoonaa peliin saatiin, koska Ylellähän on se tilanne, että päätökset on hitaita, ison laitoksen juttuja, ja sitten tietysti kun kaikesta rahasta nykyään tapellaan kynsin ja hampain, niin myös siellä rahan tulo-ohjelmille ei ole itsestäänselvyys ja näin. Mutta pääasiat saatiin nyt päästään tekemään, että sehän on, mä oon ymmärtänyt tässä ihmisiä paljon kentällä tavanneena, että tilausta on. Joo, mä olin just sitä sanomassa, että ainakin niin kuin paine selkeästi täällä kuluttajapuolella on niin kuin ollut siihen suuntaan, ja paljon on kyselty, että miksi, ja sosiaalinen mediassa on perustettu kaiken näköisiä kantaa ottavia juttuja, että miksi et sä olet tekemässä sun ohjelmia. Ja nyt siis pääset. Mutta ennen kuin me mennään siihen 3. niin palataan niihin 2 vanhaan sillä lailla, että mistä se lähti se idea ja miten te teitte? Oliko teillä herra Tähti oli helikopterikuljetuksella siellä ja joo, minkä tyyppinen mulla oli sellainen lake ja ryhmä, mitä kuljetti. Lähti varmasti siis pitkäaikaisen erätuulilla kuvaa ja Jari Salosen seurattua mun tämmöistä spontaania intoa Lapista. Mä oon vähän semmoinen myöhäisherännäinen Lapin juttuihin, että mä oon siellä toki muistaakseni talvella pienenä käynyt, mutta varsinaisen ensimmäisen kesäreissun tein vasta 2000-luvun alussa. Mä olin yksin Saariselällä toukokuussa, jolloin oli semmoinen keli, että ei siellä oikein voinut pyöräillä eikä hiihtää, mutta kaikki välineet mulla oli mukana. Ja sitten vielä autokin hajosi takastulomatkalla ja me jouduin Rovaniemellä juhlimaan yhden yön sillä aikaa, kun auton laakereita korjattiin. Mutta siitä lähtien tuli jotenkin semmoinen tarve, että Lappihan on makea juttu kesällä, kun ei ole lumi peittämässä luontoa. Toki niin kuin intohimoisena hiihtomiehenä tykkään käydä talvella, en sano sitä. Mutta jotenkin siinä kesässä, Lapin kesässä on niin kuin jotain. Ja tämä Jari sitten tuolla erätulilla toimituksessa seurasi tätä mun intoilua ja päätettiin tämmöinen ohjelma rykästä käyntiin. Tekohan, niin kuin kaikki eräohjelmat, mitä mä oon tehnyt, niin tehdään kuvaajan kanssa 2. Eli minä olen kameran edessä ja kuvaaja on kameran takana. Joskus kuvaajakin vähän näkyy. Et ei ole mitään porukkaa. Se on edullista telkkaria tehdä. Muutamia poikkeuksia on, että jos on ollut joku hirvijahti tai joku tällainen kuvaus, mihin on tarvittu enemmän kameroita, niin sitten on käytetty apukuvaajaa. Ja sitten tietysti on tilattu joku helikopterilennättäjä, siis näitä pieniä helikoptereita, missä on vaan kamera, niin tämmöistä apujoukkoa. Mutta pääpiirteittäin 2 liikutaan. Se on edullisuuden lisäksi, se on helppoa, se on notkeaa, se taipuu. Voidaan lähteä yöllä kuvaamaan, kun on vaan 2. Se, että siellä jos olisi sitä porukkaa enemmän, niin sitten se toisi niin kuin sitä jäykkyyttä siihen tilanteeseen. Mennään tällä yhdellä. Eli kuka nämä kirjoittaa? Siis menette sinne vaan Salosen kanssa 2 ja ajattelette, että nyt ajetaan tuolla Nissanilla ja mitä tulee eteen, vai onko teillä... Kuka tekee kässärin? Oletko tehnyt jonkinlaista kuvaussuunnitelmaa tai muuta? Tämä on etupäässä ollut Salosen Jarin käsikirjoittama, mutta yhteistyössä tietenkin. Että on mietitty vähän, että minkälaisia asioita Lapista halutaan tuoda. Tämä ei ole pelkästään eräohjelma, että mähän olen korjannut pärekattoa, poroaitaa, vessaa tyhjentänyt, kaiken näköistä hommaa ja yritetty näitä Lapin kylähulluja antaa heille puheenvuoro. Mutta toki niin, että kaikissa ohjelmissa retkeily ja suuri intohimoni kalastus on edes jollain tavalla esillä. Mennään niin kuin ulkoilman ja retkeilyn kautta.
Ja sitten Salosen Jari on tehnyt pitkään Metsähallituksen kanssa yhteistyötä, ja hänellä on valtavan suuri tuttava verkosto ympäri Lappia, ja näitä tuttuja on. Sitten on ruvettu miettimään, että minkälaiset ihmiset sopisi meidän ohjelmaan, ja minkälaiset tyypit me halutaan esitellä, ja sitten se on vaan niin kuin puhdasta aikataulun lyömistä, että katsotaan, että jos on 5 jaksoa, niin me keskimäärin vähän yli viikko kuvataan per jakso, että mitä kaikkea me siihen saadaan, että meidän on järkevä myös matkustuksellisesti se hoitaa, koska Lapissa on matkat pitkiä ja autot on ainakin ennen ollut romuja. Niin sitä palautetta, mitä sitten näkee ja niitä kommentteja, niin hirveästi ihmiset, että te olitte siellä ja oli kiva nähdä ja tulkaa tänne, niin kuinka paljon te niin kun seuraatte sitä viestintää tavallaan siellä takana? Te olette tietysti tehneet kuvaussuunnitelma, valkannut paikat, mutta tuleeko ne ihmiset katsoa sinne, kommentoitteko sitä jälkeenpäin? Miten tämä interaktiivisuus tavallaan toimii sen yleisön kanssa ennen kuin se tulee jakso ulos? No tietenkin, mä oon huomannut näin, että aina kun menee mitä pienempi paikkakunta, niin sitä kiinnostuneempia ihmiset on. Ei Helsingissä multa koskaan tule pyytämään kukaan nimikirjoitusta tai ihmettelee, että kato tuossa toi menee. Niin, mutta sitten jos menee Lappiin, niin ne on eri tavalla innoissaan, koska ei pieneltä paikkakunnalta yleensä. Me esimerkiksi silloin, kun aikoinaan tehtiin Inarista radio-ohjelmaa, niin saatiin palautetta ihan sieltä kunnan johdolta, että ihan mukavaa, että tätä Inariakin käsitellään jonain muuna kuin itsemurha- tai muuttotappiokuntana, kun me esiteltiin kullanhuuhdontaa ja kaiken näköistä mukavaa, mitä siellä tapahtuu. Että tavallaan ne on... Silloin tällöin joku on tullut kuvauksiin ja sitten tietysti kun ohjelma on tullut ulos, niin ihmiset tuntee ohjelman ja tietää. Se on vähän sama kuin Big Brother-ohjelma pyöri joskus, niin ensimmäisellä kaudella oli kiva katsoa, kun ei oikein tiennyt, miten siellä ollaan, mutta toisella kaudella ne jo ties, miten siellä ollaan, niin siitä tuli tylsää. Et kun ne on tutustunut tähän tuotteeseen ikään kuin. Että sitten mitä tulee sosiaaliseen mediaan, niin kaikkihan sinne pitää täräyttää, että uskon, että sieltäkin kun herra ottaa nyt valokuvan, niin kohta se Instagramista löytyy sinne vaan. Näinhän se toimii. Ja toimii myös kuvauksissa. Et mä oon aina suuri innoittajani norjalainen Lars Munsen oli tehnyt näin, että hän oli ollut Oslossa radiohaastattelussa ja kertonut, mille alueelle hän menee. Sitten se oli melomassa jotain aivan pientä erämaa jokea ja siellä oli ollut joku kyltti Welcome Lars. Sitten Lars oli lähtenyt seuraamaan tätä kylttiä ja päätynyt johonkin tupaan, missä oli ollut pariskunta ja sanonut, että kato sä tulit, että siitä vaan kahvit tulille. Ne oli kuullut sen radiohaastattelun ja ajatellut, että meneeköhän Lars tätä jokea ja laittanut tuommoisen lapun. Ihanteellinen tämmöinen yleisön osallistuminen. Mutta se, että laittaa valokuvia niistä paikallisista ihmisistä, kuvauksista, niin sehän nyt lisää semmoista yhteisöllisyyden tunnetta ja yhteisöllisyyttä. Että se on niin kuin vaan positiivinen asia ja kyllä mä uskon, että se myös niin kuin lisää tätä Yleisradion tehtävää myös olla mukana jakamassa niitä kuvaustunnelmia. No niin, hypätään sitten siihen kolmoseen. Eli miten paljon sä uskallat raottaa sitä verhoa, mitä tuossa kolmannella tuotantokaudella on tulossa? Me kuvataan siis Länsi-Lapista ja ensimmäinen kuvausjakso on syksyllä. Meillä oli tämmöinen kunnianhimoinen ajatus, että me oltaisiin haluttu poroerotus ja lumi samaan ohjelmaan, mutta meille sanottiin, että me ei sitä voida saada, koska poroerotus on kuulemma jo ohi, kun lumi tulee, ellei se tule tosi aikaisin. Että nythän näistä luonnonilmiöistä ei tiedä. Mehän pitäisi olla nyt siellä tietysti kuvaamassa, kun siellä on lunta tullut. Mutta siis syksyllä poroerotus on meidän ihan ykkösjuttu. Sitten Lapissa on hienoja hankkeita, esimerkiksi tämmöinen kylästä kylään reitistöhanke, missä on tehty Metsähallituksen ja ketä kaikkia yhteistyökumppaneita onkaan, niin on tehty tämmöisiä erilaisia vaellusreittejä eri pikkukylistä toisiin, jotta saadaan ihmiset käymään myös niissä kylissä, että me ei mennä leville siihen Ruotsin laivasimulaattoriin, koska Lappi on paljon muutakin kuin se. Me yritetään se varsinkin talvella jättää väliin. Toki jos me mennään marraskuussa kuvaamaan, niin silloinhan levillä ei hirveästi tapahdu. Mutta tämmöiset on niinku tää syksyn, että se poro on nyt tietysti kuuluu Lappiin ja poroerotuksessa, niin pitää päästä käymään. Keväällä tulee sitten ehkä enemmän pilkkimistä ja hiihtoa, lumikenkäilyä. Kai meidän pitää moottorikelkallakin ajaa, koska sekin Lapissa kuuluu siihen juttuun, vaikka mä itse mikään niinku moottorivälineiden ystävä olekaan, mutta ihan moottorikelkalla kivaa ajaa, mutta sen verran ralliverta on. Ja sitten kaiken näköistä saamelaista kulttuuria ja paikallisia taiteilijoita,
oikeastaan niin kuin samalla kaavalla sinänsä kuin ne aikaisemmat, mutta koiravaljakot ehdoton juttu tietysti. Onko se piirretty jo, että koska se tulee ulos? Ei mitään käryä. Todennäköisesti jos työnantajaa ne yhtään tunne, niin ensin näytetään ne ykköskausi, kakkoskausi ja tämä kolmas uusi perää. Eli niin kuin yletaktiikalla mennään. Nyt oli moottorikelkat ja kaikki muut, mutta miten se kalastuspuoli? Siirrytään nimittäin pikkusen aasinsiltana sinne kirjallisuusosastolle. Niin minkälaista kalastusta on Peltsinlappi kolmosessa ja sitten voidaan lähteä tuohon Peltsin matkaan? Kalastusta on Lappi kolmosessa, riippuen nyt mennäänkö me lokakuussa vai joulukuussa, mutta todennäköisesti pieniltä metsälammilta isoja ahvenia voisin kuvitella, että olisi tämä ensimmäinen. Ja sitten tietysti rautuja, harreja, taimen, pilkkihommat. Hauen suurena ystävänä ei varmaan joku haukipilkkikin, mutta siis jään alta kalastusta tietenkin, kun talvella ollaan. Okei, hypätään sitten tuohon kirjallisuuteen. Toi on sun toinen vai kolmas kirjas, toinen kirjas. Se ensimmäinenkin oli kalastuskirja ja se oli aika lailla sukseja ilmeisesti. Mistä tuohon tuli ideat ja milläs palkeella sä tuon teit? Ensimmäisen kirjoitin, niin kuin tämän toisenkin, niin yhdessä kirjailija Mika Wikströmin kanssa, joka on ihan oikea kirjailija. Mähän tuo vaan tämmöinen huuhaa herra. Tämä lähti Mikan ideasta se alun perin ja siinä ekassa kirjassa Peltsin kala-apajat, niin siinä oli aika paljon Lapista. Mä oon siis tehnyt kalareissuja sekä työssä että vapaa-ajalla ja niistä kirjoitettu semmoiset elämännäköiset tarinat, joiden yhteyteen on sitten lisätty nykypäivän kalastuspolitiikkaa, kalastusvälineitä, tapoja, kulttuuria, trendejä, esitelty kaloja. Ja nyt tää oikeastaan ihan samalla sablunalla, mutta otettiin toi Järvi-Suomi ikään kuin vähän lähempään tarkasteluun, eli Lapista tuossa on ainoastaan yksi kainalojuttu ja loput sitten eri puolilta, eteläiseltä merialueelta, Kermankoskille ja näitä niin kuin vähän etelämpää. Ja samalla systeemillä reissutarinat, jonka lisäksi sitten kaikki muu kalastukseen liittyvä asia. Sä teet aika paljon työtä, sä oot aika paljon esillä, missä välissä sä ehdit käydä kalassa ja missä välissä sä ehdit sit laittelee ne vielä tuolleen niin kuin paperille. Vaimo sanoi viime sunnuntaina, että kiitos käynnistä. Tulin sunnuntaina kello 14 kotiin pohjoisesta ja lähdin kello 21 Mikkeliin. Junamatkat. Nyt mä lähden tänään tästä Seinäjoelle, niin mulla on 3 tuntia hyvää aikaa tehdä jotain kirjoituksellista työtä junassa. Sitten se, että kun lapset saadaan kello 8:30 aikaa arki-iltana nukkumaan, niin sen jälkeen kunniallinen perhehän tekee sen, että vaimo menee toiseen päähän ja mies toiseen päähän sohvalle ja molemmat ottaa iPadit käteen ja aletaan Facebookissa kirjoittaa kaiken näköistä tyhjänpäiväistä sontaa, niin mä oon yrittänyt sen ajan käyttää siihen, että mä kirjoitan silloin kun on pakko. Mä oon kirjoista sen verran, että mä oon 5A:n ylioppilas. Mä oon ollut silloin nuorempana poikana todella laiska lukemaan ja todella niin kuin hyvin keskinkertainen koulussa, koska ei vaan kiinnostanut koulunkäynti silloin. Nyt jos mä menisin lukioon, niin varmasti kirjoittaisin paremmin kuin 5A:ta. Ja tarkoittaa sitä, että mä oon ollut hirveän ylpeä, iloinen ja otettu siitä, että mä saan tehdä tietokirjan ja jopa 2. Ja nyt voi sen verran valaista, että kolmas on työn alla. Näin, että kyllä sitä kirjoitusaikaa sitten, kun kustantaja Tammi tässä tapauksessa sanoo, että kirja pitää olla, ne ja ne luvut pitää olla valmiita siihen ja siihen päivään mennessä, niin sitten kun niistäkin oli vähän laistettu, niin sitten kun ei enää kehdannut, aina kun tuli puhelinsoitto, että tuleeko materiaalia, niin ei kehdannut enää sanoa, että ei ole ihan vielä valmis, niin sitten oli vaan pakko kirjoittaa. Että sitten vietettiin muutama semmoinen yö, että kirjoitin 5:00 asti, kun oli jäänyt niitä rästejä. Mä oon semmoinen ihminen, että mä teen kaiken aina silloin, kun on pakko, ihan niin kuin viimeisen asti. Ja silloin se kirjoitustyötapa, se ei ole miellyttävä tapa toimia, en mä siitä tykkää, mutta sellainen mä vaan oon 42 vuotta ollut, että mä en tiedä, tuleeko siihen muutosta koskaan. Koskee myös kaikkia kotitöitä, että... Joo. Uskallatko avata, mikä se kolmannen kirjan aihe on? Ja sitten toinen kysymys siihen, että noista 2 vanhasta, täällä on ihmisiä ympäri Suomea täällä messuilla, niin tarjoile molemmista kirjoista
joku herkkupala, paikka, missä kannattaa, mitä sieltä saa, jos saa? No ensimmäisestä kirjasta ehdottomasti laitetaan toi Ivalojoki, mun mielestä kaunein joki maassa, erämaisuuden ja luonteen ja runsaiden kalapaikkojen. En ole muuten edes ihan varma, kun muutama vuosi viimeksi edes lukenut sitä ekaa kirjaa, että olikohan siellä edes Ivalojoella. Voi muuten olla, että ei edes ollut. Mutta joka tapauksessa Ivalojoella mä oon paljon käynyt ja se on hieno joki. Toi ei ole sieltä, mutta laitetaan tuohon, että jotain kalojakin on joskus tullut tuohon Vetsikkojoelta, mihin pääsee hyvin harvoin kalaan. Niin ylipäätänsä siis Lapissa semmoinen kalastusmuoto, että menee johonkin vähän erämaisemmalle joelle, lyö teltan koskenrantaa ja sitten kalastelee sieltä. Ja nyt kun toi taimen, luontainen taimen on etelässä aivan henkitoreissa ja sen takia se on rauhoitettukin, niin Lapissa vielä taimen kannat on osassa paikoista ihan kohtuullisia. Semmoista mä suosittelisin. Toisesta kirjasta, niin kun ollaan etelässä, niin kyllä keväinen ja varsinkin syksyinen hauenkalastus eteläisellä merialueella on tosi mukavaa puuhaa. Mulla itselläni ei ole venettä, mutta on paljon kavereita, niin mä oon päässyt aina jonkun kyytiin, kun on luvannut maksaa bensat. Ja sitten mulla on tommonen kelluntarengas, millä se on semmoinen ikään kuin, puhutaan tuolikalastuksesta, että siinä on semmoinen ponttooni, istutaan vedessä ja tuolin päällä ja takana ja sivuilla on ponttoonit ja räpylöillä potkitaan vauhtia ja sitten on kaksi kättä vapaana, millä heitetään perhoa. Kalat ei pelkää sitä ja ollaan ihan veden pinnassa kiinni siinä on hyvää tunnelmaa, että se on kyllä semmoista syksyistä hupia. Ja kyllä sieltä välillä haukea kotiin ruuaksikin asti päätyy, että on siinä tämmöinenkin näkökulma. Hyvä juttu. Hei, kiitoksia näistä. Ja ennen kuin lopetetaan, mä tahdon kertoa sulle ja muille. Eli Suomen erätaito ry on torstaina julkistanut tämmöisen retkiyöhaasteen. Eli me haastetaan ihmisiä yöpymään jokaisena vuoden aikana ulkona kämpässä, jossa ei ole sähköä ja teltta riippumatta tai ihan taivasalla. Ja uskallatko Peltsi ottaa haasteen vastaan 4 yötä 4 vuoden aikaa? Uskallan tietenkin kyllä. Mä oon 25 asteen pakkasessa pelkällä makuupussilla olleena, niin jos ei ihan sitten, mähän saan itse päättää, mikä paljonko on pakkasta silloin, kunhan se on talvella. Ilman muuta otan vastaan. Tää on hieno haaste. Mulla on ensi viikolla varmaan pitää toi jännä noi pikkulapset, kun meillä on 6-vuotias on toi vanhempi, niin kun on kerran teltan laittanut omakotitalon pihaan, niin se haluaa nukkua siellä aina. Niin kai se mun täytyy laittaa. Meillä on myös sisällä ollut välillä teltta pystyssä, että on nukuttu ikään kuin vierashuoneessa niin myös teltassa, koska siinä on niin hieno tunnelma, niin otan ilman muuta tämän haasteen vastaan. Ottakaa muutkin. Kiitoksia ja nyt aplodit Peltsille. Ja jos on kysymyksiä, Peltsi on vissiin 1-2 tässä ja sitten pitää orientaa seuraavaan paikkaan. Joo, jos on jotain kysyttävää tullut, niin ihan reippaasti vaan. Voin tässä vielä muutaman minuutin olla, ennen kuin pitää olla seuraavassa paikassa. Joo. Paljonko noista filmeistä, kuinka paljon te kuvaatte siihen, että puoli tuntia tulee ulos? Kuinka paljon kuvataan siihen, että puoli tuntia tulee ulos? Vaan riippuu hirveästi. Kalastuksessa on vähän se ongelma, että kun kalat ei tule silloin, kun käsketään. Siihen menee yleensä tuntitolkulla aikaa, mutta sitten on esimerkiksi, jos on ollut joku, että mun pitää vaikka kiivetä joku kallio ylös, niin se on sitten sen aikaa, mitä se kestää. Vaihtelee tosi paljon, siis erittäin iso haarukka. Mutta kaikki kun kuvaaja tekee koko ajan sitä, että se rekisteröi ja minä myös, mitä kuvataan, niin sitten kun sitä leikataan, niin on tavallaan helppo, kun tietää, että mitkä kohdat sieltä ainakin pitää ottaa siihen ohjelmaan mukaan. Sitten, joo, se on vähän semmoista yhteistyötä, että se on mennyt riippuen, onko se leikkaaja tai editoija, joka sen materiaalin käsittelee, onko se kuvaaja itse. Jos se on itse, niin sittenhän se tietysti päättää ja mä katson sitten jonkun version ja totean, että ei näin tai että tämä oli hyvä. Sitten jos se on joku ulkopuolinen, niin meillä on yleensä käytetty semmoista ulkopuolista, joka on eräihminen itsekin, että se tietää, että niin kuin niitä kaikista hölmöimpiä hommia, mitä joskus sattuu, niin niitä oteta sinne. Oliko muita kysymyksiä?